Taas epäonnen Pekka täällä. Nyt minä teen toisen osan Kinder-unboxauksesta. Odottakaa hetki, minä syön tämän. Nyt on tämäkin syöty. Sitten avataan. Muuten, jos tää video saa sanotaan nyt 50 tykkäystä, niin mä teen face revealin ja käytän seuraavissa videoissa oikeeta ääntä. Oho, mä pudotin tän paskan. Sitten kootaan. Tämä on ryömähonkaa ja ihan surkea lelu, joten vain vittuun siitä. Hei hei.